Kela-alkaa nyt uusi, eikä voidaan aloittaa ihan normaalin tapaan tämän jäsenen. Meillä on tämän kertaisena vieraana Paula-Kristiina Virtanen, joka kertoo meille kassiinista ja kuukartoista ja salaperäisestä kunneidosta ja mitä tämä kaikki tarkoittaakaan. Niin mä luovutan Paula nyt puheenvuoron sinulle, että ole hyvä, että voit aloittaa. Joo, no niin, kiitos ja tervehdys kaikille läsnäolijoille. Tämä on ihan hyvä, kun jäseniltoja voidaan järjestää ilman, että tarvitsee tulla paikan päälle. Et mullakin sen verran tässä vähän tämmöistä köhää ollut pari päivää, että kaikkihan, kaikkien kannalta parempi, että olen täällä omassa rauhassani ja tästä mun työhuoneen nurkasta pystyn pitämään tämän esityksen. Mutta tervetuloa kuuntelemaan. Ajatus tähän esitykseen lähti tosiaan tuosta, kun olin kirjoittamassa nyt ihan pikapuoliin ilmestyvän Zeniitin tämän vuoden ensimmäiseen numeroon. Giovanni Domenico Cassinin 1600-luvun lopulla julkaistusta kuukartasta artikkelia. Siitähän tulikin puheeksi, että se taipuu erinomaisesti esitelmäksi. Ja tässä mä kerron, tämä ei ole suoraan se artikkeli, pyritin nimenomaan laajentamaan sitä ja kertomaan vähän enemmän asioista, jotka tässä artikkelissa ei tule niin ilmi. Mutta kuun kartoitus 1600-luvulla oli tämä aihe. Eli Cassini ja kuun neito. Kuun kartoitusta 1600-luvulla. Giovanni Cassini, hyvin tunnettu nimi historiassa. Hän todella julkaisi kuukartan, jossa on yhtenä yksityiskohtana tämä tähän otsikko. Kuvaankin valittu profiili naisesta yhtä osaa kuun, yhtenä kuun pinnan muotona. Me tähän karttaan tutustutaan tässä tarkemmin ja muuta, ja samalla kerrotaan vähän enemmänkin tästä 1600-luvun kuun kartoituksesta. Mutta tämä oli tämä varsinainen innostaja tai aihe, mikä innosti tähän kuun kartoituksen tutkimisen tarkemminkin ja siitä kertomiseen. Joten tervetuloa ja aloitetaan. Tietenkin puhutaan kaukoputkella tehtävistä havainnoista ja kuupiirroksista kaukoputkenaista, niin meidän ei voida ohittaa sellaista nimeä kuin Galileo Galilei. Galileo oli yksi ensimmäisiä kaukoputken lävitse taivaan kohteita tarkkaillut henkilö, ja hän katsoi myöskin kuuta. Paljon silmin hän totta kai kuuta oli ihmetelty jo tuhansia vuosia, ja siitä oli hahmoteltu erilaisia eläinhahmoja, tai niin kuin meillä täällä päin maailmaa hahmotetaan se tuttu kuukko täydestä kuusta. Ja kyllä myöskin oli tehty niin kuin tällaisia yksinkertaisia hahmotelmia ja karttapiirroksia kuusta ihan paljon silminkin, joita on säilynyt tähän päivään vuosisatojen vaihteessa. Mutta 1609 joulukuussa Galilei julkaisi teoksensa Sidereus Nuncius. Ja siinä oli mukana myöskin piirroksia kuusta. Samoihin aikoihin tuossa 1600-luvun ensimmäisen vuosikymmenen loppupuolella myöskin muuan britti Thomas Harriot oli katsellut kaukoputkella kuuta. Hän myöskin hahmotteli jo jonkinlaista karttaa. Hän merkkasi numeroilla niitä kaukoputkellaan näkemiä yksityiskohtia. Mutta ne vaipu aikaa myöten historiaa. Hän ei julkaissut niitä sen kummemmin. Galileo nimenomaan julkaisi nämä ja piti yhteyttä muihin tiedemiehiin tuona aikana. Ja tässä hän on. Galilei teki useampia piirroksia. Tämä on varmasti niistä tunnetuin. Tässähän on puoli kuu tässä kuvassa. Tästä voidaan aivan hyvin tunnistaa yksityiskohtia. Tuossa on se kirkkauden meri Mare Serenitatis. Tämän täytyy olla Mare Tranquillitatis, rauhallisuuden meri. Tämä on vähän sinne päin. Nämä mittasuhteet hieman heittää. Ja sitten tässähän on Terminaattorilla ollut juuri joku valtavan suuri kraatteri, jonka hän on huomannut ja tehnyt tähän piirrokseensa. Tämä ilmeisesti on ollut tämä Langrenus. Se olisi sopivalla kohdalla. Tycho, se ei ole, se on liian korkealla. Täytyy muistaa, että Galileen kaukoputkikin oli sellainen, että se kuu ei näkynyt siinä kokonaan. Hän näki aika pienen siivun koko kuusta ja tämä piirros, katsotaan kuuta kokonaan kaukoputkesta, se ei ole millään onnistunut, vaan on vähän kanssa paloista ikään kuin koostettu.
U-karttana tätä ei voida pitää, koska tässähän ei ole varsinaisesti kartoitettu U-ta, ainoastaan piirretty, mitä on nähty. Ja joka tapauksessa tämä on ensimmäisiä U-havaintoja, joita kaukoputken avulla on tehty. Mutta hän piirsi ja kuvaili muuten näitä. Vähän sitten Galileen jälkeen alkoi tapahtua enemmän. Tässä on tällainen henkilö kuin Johannes Hevelius. Ja tässä mennään ihan vähän Galileon ajoista eteenpäin. Johannes Hevelius oli puolalainen. Hän syntyi nykyisessä Gdanskin kaupungissa. Gdansk. Ja hänen tämä alkuperäinen nimensä oli Jan Hevelius, puolalaisittain. Siihen aikoihan nimiä kirjoitettiin latinalaisessa kirjoitustasossa ja niinpä sitten me tunnemme hänet nimellä Johannes Hevelius. 1611 syntyi, 1687 kuoli. Hän toimi juuri siinä vähän sopivasti Galilein aktiivisimman ajan jälkeen. Näihin aikoihin oli muitakin kuukartoittajia, kyllä, kuten muun muassa Michael van Langren. Hän oli hollantilainen, tunnetaan latinankielisellä nimellä Langrenus. Ja oli julkaissut karttaansa ja sitten tosiaan Hevelius, joka halusi tehdä kunnollisen kartan kuusta, kehittyneempiä kuin nämä Galilein piirrokset. Tämä kuva on tosiaan Gdanskista. Jan Hevelius on saanut patsaan. Ja tuossa hän kädessään pitelee sekstanttia, jolla mittailee tähtien asemia ja paikkoja. Hevelius keskittyi kuun kartoitukseen ja julkaisi tämän kirjan Selenografia. Eli Selenografia, Siva Luunane, deskriptio 1647. Se, mistä Hevelius muistetaan, ei toki ole tämä kuukartta tai tämä Selenografia. Hänethän muistetaan enemmän sitä Uranografia-kirjastaan, joka oli nimenomaan tähtitaivaan kartta ja luettelo. Ja ennen kuin katsotaan tätä hänen kuukarttaansa, niin mainitaan tämä hänen tähtitaivaskarttaansa. Ja taivaallehan oli olemassa tietysti ne nykyiset vanhat tähdistöt Kreikan mytologian ajalta, eli siellä oli paljon tuttua jo olemassa, mutta tuohon aikaan tehtiin myös paljon uusia tähdistöjä, vähän jaettiin taivasta tarkemmin pienimpiin osiin. Ja Hevelius myöskin tähän uranografiaansa jakoi taivaalle muutamia uusia tähdistöjä, yhteensä 11 uutta. Ja osa niistä on todella nykyisinkin käytössä. Tällaiset tähdistöt kuin Ilves, Kettu, Kilpi, Sekstantti, Sisilisko, Pieni leijona ja Ajokoirat. Ne on Johannes Heveliuksen tähtikarttoihin merkittyjä ja hänen keksimiään tähdistöjä. Hänellä oli muitakin sittemmin pois jääneitä tähdistöjä. Tai tähtitaivallahan oli tämmöinen melkoinen niin kuin vähän jopa sekasotku tuossa. Mennään 1900-luvun alkuun. Erilaiset tähtikartoittajat ja tähtikartan piirtäjät saattoivat lisäällä sinne omia tähdistöjäänsä ja poistaa joitain muita. Ja esimerkiksi 100 vuotta tämän Heveliuksen ajan jälkeen muuan Lalande esimerkiksi lisäsi tähtitaivaalle sellaisen tähdistön kuin kissa, ihan Feelis. Kissaa siellä enää ei ole silloin 1920-luvulla, kun nämä nykyiset 88 tähdistöä tehtiin viralliseksi ja niiden rajat määriteltiin, niin moni tähdistö tipahti pois, näin kävi myöskin sen kissan. Kissa-aiheisia tähdistöjä taivaalle jäi nyt sitten tosin nämä leijonat ja Ilves. Ja miltä tämä Heveliuksen käyttämä laitteisto ja kartat näyttivät, niin siitä meillä on tässä. Hevelius rakensi kaukoputkensa itse. 1600-luvun kaukoputket olivat aivan valtavan kokoisia. Tässä tämä vasen kuva. Tässä on tämä Heveliuksen suurin kaukoputki, jossa oli jopa 45 metriä tätä pituutta. Se ei ollut kiinteä tai sellainen niin kuin putki, missä on niin kuin kiinteä kuori ympärillä, vaan tällainen niin kuin pelkillä putkilla tai reunoilla, rimoilla tuettu kaukoputki. Täällä päässä objektiivi ja täältä päästä okulaari, jossa katsotaan suurennusta tällä Heveliuksen putkella. Oli kuitenkin noin 50 kertaa, mutta
polttoväli ollut tosiaan se 45 metriä. Tietenkin tämä tarvii myös aivan täydellisen pimeyden, koska tämä rakenne on tämmöinen avonainen, mutta tuossa 1600-luvulla onneksi sitä valosaastetta ei vielä niin kovin paljon ollut. Tällähän tutki juuri muun muassa sitä kuuta. Hänellähän oli myös katto-observatorio, jossa oli hieman pienempi kaukoputki, joka myöhemmin tuhoutui tulipalossa. Oli pitkään kyllä tallessa. Tai niin kuin ihan olisi muuten säilytetty varmaan nykypäivinkin saakka. Joskus mietin sitä, kun ajattelee näitä nykyisiä moderneja kaukoputkia, missä on nyt vaikka 2 metrin polttoväli. Sellainen on jo aika iso rohjo noin niin kuin nykyihmisen mielestä. Ja siihen laitetaan Barlovi. Polttoväli pitenee 4 metriin ja katsoo putkeen, huomaa, että sehän on se valovoima valtavan huono, että se kuvahan himmenee aivan merkittävästi, niin minusta olisi joskus hauska tietää, että kuinka, miten esimerkiksi erilaiset taivaankohteet näkyvät tällaisellakin valovoimalla kuin näissä Heveliuksen putkissa oli. Aivan ymmärrettävästi kuu ja kirkkaat kohteet olivat niitä, joita tutkittiin ja joita pystyy hyvin havaitsemaan. Ja tämmöinen syvän taivaankohteiden etsiminen ja seulominen jäi sitten hieman myöhempään tulevaisuuteen. Tämä viereinen kuva. Tässä on laite nimeltä kvadrantti. Ja sen äärellä nämä henkilöt, niin tässä on Johannes Hevelius ja itse. Tässä on hänen vaimonsa Elisabeta. Kvadrantti on, se on sukua sellaisille laitteille kuin sekstantti. Sekstantti on pienempi kokoinen versio siitä merenkäyntikulkuun. Mutta kvadranttia käytettiin, se oli niin kuin kiinteästi asennettuna suoraan etelä-pohjois-suuntaan. Sieltä pystyttiin mittaamaan korkeuksia silloin, kun kohteet on meridiaaneissa. Eli tällaiset meridiaanikoneet on oikeastaan hyvin läheistä sukua näille kvadranteille. Te, ketkä olette mahdollisesti käyneet Helsingin siinä observatoriomuseossa, siellähän on tämä meridiaanisali, siellä on divaaneja, jossa on hyvä asento ja kaukoputkia, joita voi liikuttaa vain ylös ja alas. Ne on nimenomaan meridiaanikoneita. Niitä ei voi kääntää vasemmalle ja oikealle, koska ne on suunnattu täsmälleen kohti etelää. Tarkoitus on, se on ollut nimenomaan yksi tärkeä osa pitkään tähtitieteessä ja mittaamisessa määritellä meridiaaniajankohdat, korkeudet ja niin poispäin. Ja tällaista laitetta Elisabetta ja Johannes Hevelius käyttivät tähtiluettelonsa sen uranografiateoksen tekemisessä. Johannes Hevelius oli leski. Tämä Elisabet oli hänen toinen vaimonsa. Hän oli myöskin Gdanskissa, tyttö nimeltään Koopman. Ja hän oli jo lapsena hyvin innostunut tuosta tähtitaivaasta ja tähtitieteestä. Ja siitä tosiaan tuli hänen ammattiinsa. Yksi näitä ensimmäisiä tunnetta. Ja naispuolisia tähtitieteilijä tämä Elisabetta Hevelius. Ja hän oli aika lailla nuorempi toki kuin tämä leskimies. Johannes, hän oli hänen tuskin täysikäinen, kun he menivät avioliittoon. Hevelius itse oli silloin jo 52-vuotias. Mutta hän joka tapauksessa lupasi näyttää silloin, kun tämä oli jo lapsi. Tämä Elisabetta, hän lupasi, että kun hän kasvaa siitä aikuisempana, että hän näyttää sinulle taivaat. Ja näin sitten todella tapahtui. 3 heidän lastaan kasvoi aikuiseksi, 3 tytärtä. Ja sitten ne kartat tässä. Mä itse tykkään näistä vanhoista kartoista siksi, että ne on hyvin kauniita, enemmän taideteoksia jopa kuin tarkkoja karttoja. Mutta Hevelius joka tapauksessa oli hyvin tarkka kartoittajakin. Eli näiden tähtien paikat oli määritelty kvadrantilla ja arvioitu oikeaan paikkaan ihan luettelosta. Luettelosta tässä on kyse. Tässä on paitsi, että tähdet on piirretty, nykyisin piirrellään ehkä joitain tähdistöviivoja tähän kavereiksi, niin tähän aikaan piirrettiin suoraan näitä mytologiakuvia, väritettiin ja hahmoteltiin ne tähdistöt, että kuinka se olisi tarkoitus niin kuin nähdä eläin- tai ihmishahmoina. Ja nämä Heveliuksen kartat ovatkin tulleet
tästä taiteellisuudestaan ja kuvituksestaan hyvin tunnetuksi. Tässä on Orion, tietenkin, joka taistelee Tauruksen härän kanssa. Kuten nähdään, taivaan ekvaattori on merkitty hienosti, samoin ekliptika on merkitty ja kirkkaiden tähtien näitä silloisia nimiä ja tähdistönimiä. Eridanus on tuttu, Jänis on tuttu, mutta hetkinen, nyt kyllä varmaan tarkkasilmäisimmät siellä on huomanneetkin, että tässä kartassahan on jotain pielessä. Meillähän jo alkeiskurssilla opetetaan sitä, että toi Orionin kolme tähteä, ne vyö, kolmen tähden vyötä, kun seuraa tänne alas vasemmalle, sieltä löytyy isokoira ja Sirius. Tässä tämä vyö on väärinpäin. Tästä täytyykin mennä tänne oikealle, että löydetään Sirius ja Canis Major, iso koira. Ja härkäkin on, kun taivaalle katsotaan, Orion taistelee härän kanssa just päinvastoin. Se härkä on täällä oikealla, samoin se Orionin kilpi on oikealla. Tämä on todella peilikuva. Johannes Hevelius piirsi karttaansa peilikuvina. Ja sitten kun näitä kuvia katsoo, siksi monesti nämä hahmot näyttävät olevan ihmisten silmiin ikään kuin pelin, kuten tämä Orionkin. Härkä on puskemassa kohti taivasta. Syytähän on, että Johannes Hevelius mielisi taivaan pallona. Hän halusi tehdä pallomaisen kartan. Tällaisen. Eli maapallo on täällä keskellä. Ihminen havaitsee täältä keskeltä ympärillä olevaa taivasta. Kopernikaanisessakin maailmassa oli vielä hieman parantamisen varaa siinä maailmankaikkeuden suuruudessa. Kopernikus laittoi meidän aurinkokunnan järjestykseen, että kyllä aurinko on siinä keskellä ja muut planeetat mukaan luettuna maa kiertää sitä aurinkoa. Mutta silloinen universum kuitenkin oli nykyistä pienempi, tai ihmisen tietoisuus oli pienempi. Miellettiin, että tähdet kuitenkin on jonkinlaisella kaukaisella pallolla kiinni. Ja tämä oli Heveliuksen kartan idea. Tehdään karttapallo, josta karttaa katsotaan ulkoapäin, vähän niin kuin henkiolentojen tai Jumalan näkökulmasta. Nähdään se koko maailmankaikkeus tällaisena pallona. Ja tuolla kaukaa katsottaessahan ne tähtikuviotkin näkyisivät silloin toisinpäin kuin mitä me tavalliset ihmiset nähdään. Tämä on syy, miksi Heveliuksen kartat on peilikuvina, eivätkä ihan ainutlaatuisiakaan sellaisia. Jos täältä tehdään tämä palloksi ja kuvitellaan, että katsotaan sen pallon pinnan sisäpuolelta, niin kyllä nämä silloin ovat ihan oikeinpäin, vaikka karttana peilikuvina. Nykyaikana toki suositaankin, jos etsitään kirjallisuudesta tai ihan netistäkin näitä Hevelius-tähtikuvioita, niin usein ne esitetään juuri niin kuin valmiiksi oikeinpäin käännettynä. Tässä vielä toinen esimerkki. Täällä on tuttuja tähdistöjä, delfiini, pieni hevonen on tuossa, kauris, jousimies, jälleen kuten huomataan meidän kannalta peilikuvina. Tuossa on kettu, yksi näitä Heveliuksen nimeämiä tähdistöjä, jotka edelleen on käytössä, päätähti Anser. Hän mielisi alun perin, että se tähdistö on nimenomaan kettu, pieni kettu ja hanhi. Eli hanhi suussa kulkeva kettu. Tässä on tämä Scutum, kilpi. Scutum Sobieski tarkkaan ottaen. Kuningas Jaan III Sobieski oli silloin Puolan kuninkaana. Ja hän oli toki hyvin tärkeä tukija Heveliuksen tähtitieteilijäpariskunnalle. Ja sen kunniaksi Johannes sitten lisäsi kilven tähdistön sinne taivaalle. Hyvin harvoin näiden maallisten hallitsijoiden tai jollain lailla poliittisten henkilöiden hahmoja tähtikuvioihin ja taivaalle. Ne hyvin nopeasti yleensä poistettiin ja harva niistä jäi. Kilpi jäi, mutta sen nimi nykyaikana on todellakin vain Scutum, kilpi, viittaus Sobieskiin on pois. Yksi poikkeus ehkä on myöskin se ajokoirien Karoli-tähti, Karleen sydän. Se on saanut nyt jäädä viralliseen käyttöön. Sitten täällä yläkulmassa näkyy Kerberos. Se oli myös Johannes Heveliuksen oma tähdistö. Sitä enää ei myöskään ole. Samoin tämä Antinus puuttuu. Akvila, Kotka meillä sen sijaan komeasti edelleen siellä taivaalla liitelee. Tällainen tähtitaivas kuitenkin
Eveliuksen silmin oli. Ja kuvitellaan tämä jälleen kerran pallon ulkopinnalle, josta me katsotaan niin kuin maailmankaikkeuden ulkopuolelta. Maan päältä nähtynä meillä on toiseen suuntaan lentävä kotka, joka me nähdään tietenkin alhaalta päin, koska me olemme siellä alhana. Joskus harmittaa, että hän ei piirtänyt näitä niin kuin sekä että karttoina. Ja tämä uranografia, joka Heveliuksen tämä tähtikartasto oli, sekin ilmestyi vasta pari vuotta hänen kuolemansa jälkeen. Juuri tämä Elisabeth Hevelius koosti sen kasaan ja sitten julkaisi ja kustansi. Tässä on vielä, ennen kuin päästään vihdoin siihen kuukarttaan, niin tässä on vielä näkyvillä tämä Heveliuksen näkemys pohjoisesta taivaanpallon puoliskosta. Me nähdään siellä näitä tuttuja hahmoja. Tuossa on todellakin iso karhu, ajokoirat siinä perässään. Heveliuksen edelleen olemassa oleva ilvestähdistö on tässä. Heveliuksella oli, hän ihaili suunnattomasti tunnettua nimenomaan havaitsemisestaan tarkkana tunnettua Tycho Brahea. Hänhän oli sen oman observatorionsa nimennyt myöskin vähän jopa sen Sternborgin mukaan Tycho Brahen kunniaksi. Ja myöskin Heveliuksella oli erittäin hyvä näkö. Hänestä sanottiin, että hänellä on ilveksen silmät. Että hän on sellainen ilvessilmäinen tähtitieteilijä. Väitetään, että hän olisi nähnyt jopa magnitudin 7 tähtiä ihan paljon silmin. Normaali näkökyvyllä varustettu henkilö, jos todella on kuutonta, selkeätä, täysin säkkipimeä taivas. Se on sellaiset 6,5 magnitudia. Hevelius näki hieman enemmän tähtiä kuin normaalin näkökyvyllä varustettu. Ja en tiedä, olisiko tämä ajatus niistä hänen ilveksen silmistään innostanut hänet sitten sijoittamaan tänne tähtitaivaalle tämän ilveksen. Tuossa onkin ne leijonat juuri nyt kevättaivaalla, jos sen tutun otavan löytää. Se on vähän oudossa asennossa siellä taivaalla, melkein seniitissä siihen, mitä syksyisin näkee. Sen alapuolella todella on leijona, mikä erottuu hyvin kaupunkitaivaallakin ja pieni leijona siinä välissä. Vähän niin kuin isoja, vähän niin kuin leijonan pentu. Ja ilves sitten siinä ison karhun toisella puolella. Mutta mennäänpä nyt sitten siihen asiaan, eli tässä tapauksessa kuukarttaan. Tässä on se Johannes Heveliuksen selenografia-kirjassa julkaistu kuukartta. Tätä voidaan pitää ensimmäisenä tieteellisenä kuukarttana. Siinä oli käytetty jo tieteellisiä periaatteita ja siitä oli pyritty tekemään hyödyllinen ja tarkka. Jo Galileihan oli ajatellut, että missä Jupiterin kuiden asemista, kun tiedetään niiden sijaintipaikka tietyllä meridiaanilla, niin siitä voidaan päätellä pituusaste. Sama ajatus on myöskin kuun vaiheesta, millä kohtaa tämä terminaattori menee. Ja tiedetään nyt tämän kraatterin peittyminen tässä, vaikka nolla meridiaanilla voidaan aikaerosta laskea sitten se pituusaste. Leveyspiirithän merellä osattiin määritellä, mutta pituusasteiden kanssa oli ongelmaa. Ja kuukartat, kuun kartoituksen aloittaminen oli yksi keino ratkaista tätä ongelmaa. Tämä oli myöskin syy, miksi tämä Giovanni Cassini teki sen oman entistä tarkemman kuukarttaansa. Nämä kartat eivät olleet vielä riittävän tarkkoja. Heveliuskin työskenteli tämän parissa useamman vuoden, kuten nähdään. Hän on myös jonkin verran merkitty näitä vibraatioalueita. Ei täältä sivulta niinkään, mutta jonkin verran. Ja totta kai myöskin kauniita koriste, tällaisia kerubikuvioita täällä kartan seinustalla tekemässä sitä hyvin tällaisen arvokkaan olosen. Siinä kerubit mittailevat ja tutkivat kaukoputkella kuuta itsekin ja täälläkin on selvästi tuommoinen kirjaus ja mittakaava muuten myöskin mukana. Pinnan muotojen nimistöä myöskin Hevelius alkoi suunnitella. Tämä kartta, mikä tässä nyt on kuvassa, tässä ei ole merkitty niitä nimiä. Mä niitä nimiä näytän tuossa hieman pari diaa eteenpäin. Mulla on myöskin nimellinen versio tästä. Mutta kuitenkin tästä nähdään, että tärkeimmät yksityiskohdathan tähän on jo saatu. Eli kyllähän tämä kuu on, jos kuuta kaukoputkella katsoo. Täällä on nämä kirkkaat sädejärjestelmät merkattu
Tuossa on se nykyisin tykkona tunnettu kraatteri. Tässä on toinen kirkas sädekraatteri. Ja nimistöä Hevelius sitten taas lainasi paljon maapallon nimistöstä. Hän halusi käyttää samoja nimiä, mutta Heveliuksen nimistöstä ei jäänyt elämään kuin ainoastaan se, että hän jonkin verran näitä vuoristoja käytti. Eli kuussahan on esimerkiksi myöskin sellaiset kuin Alpit tai Apenniinit täällä Mare Imperiumin, Mare Serenitatiksen tienoilla. Ne on jäänyt Heveliukselta käyttöön, mutta muu nimistö on sitten tullut muualta. Ja nykyinen kuun nimistö onkin sitten peräisin herralta Rizzioliet Grimaldi. Tämä oli siis hieman myöhemmin, mutta kuitenkin 1600-luvun samoilla ajoilla julkaistua karttaa. 1651 julkaistiin teostimelta Almagestum Novum, ja siinä oli tämän näköinen kuukartta. Sitä sanotaan Rizziolin ja Grimaldin kuukartaksi. Tai joskus puhutaan pelkästään Rizziolin kuukartasta. Tässä oli sellainen tilanne, että nämä molemmat henkilöt työskenteli sillä, että Rizzioli hoiti varsinaisen tämän nimeämispuolen ja tutkimuspuolen. Kartan piirtäjänä toimi tämä Francesco Maria Grimaldi. He olivat Bolognan yliopistossa jesuittatähtitieteilijöitä. Se oli jesuittojen oppilaitos. Ja tämä Gian Dominic, tai Domenico, kumpaa nimeä hänestä haluaa käyttää, Cassinin opettajia ja väitöstyön ohjaajia. Eli sikälikin merkittäviä tähtitieteilijöitä ja Cassinin tuttuja. He tekivät aavistuksen tarkemman kartan, kun Hevelius oli tehnyt siinä myöhemmin. Ja miksi nyt sitten tätä karttaa esitellään tässä, niin johtuu siitä, että tällä kartallakin on tämä oma merkityksensä nykyajalle, koska juuri tämä Rizziolin ja Grimaldin kartastosta on otettu ne nimet, jotka hyvin pitkälti sellaisena on käytössä nykyisinkin. Täällä esimerkiksi on Mare Imbrium, tuossa Mare Serenitatis, ja kuinka ollakaan, tuossa on Tycho ja tuolla Copernicus. Juuri tämä Giovanni Battista Grimaldi keksi tämän ajatuksen, että tämä kuun meret annetaan niille niin kuin tällaisiin mielentiloihin tai puhtaasti merenkäynnillisiin asioihin liittyviä nimiä. Suomeksi jopa hyvin tällaisia runollisia kauniita nimiä. Se oli Grimaldin idea. Vastaavasti hänen ajatuksensa oli, että ne kuun kraatterit nimetään joko filosofien tai sitten tiedemiesten, lähinnä tähtitieteilijöiden mukaan. Jos olette joskus ihmetelleet, että kuka sen on keksinyt, niin se oli juuri tämä herra Rizzioli. Tietenkin sellainen, että tiedettiin tähän aikaan jo, että nämä meret eivät ole vettä. Tiedettiin, että kunnioimiskaukoputkilla niiden pohjalta saatettiin nähdä kraattereita, oli selvää, että ne ei ole vettä, mutta nimistön tämä Rizzioli halusi silti käy pitää ja säilyttää merellisenä. Hän perusteli sen sillä, että jaa, että jos ne onkin vaikka tällaista vanhaa kuivunutta meren pohjaa. No, se oli väärä arvaus nykytiedon perusteella. Mutta se oli hänellä alun perin mielessä, kun näitä merienkin nimiä laitettiin. Niinpä meillä on siellä pilvien merta, on Mare Frigoris on kylmyyden meri, kirkkauden meri, Mare Tranquillitatis on tunnettu, se on se rauhallisuuden meri, jonne Apollo 11 astronautit laskeutuivat. Ja sitten on Oceanus, Oceanus Procellarum, Ocean sana Englantiin tulee tästä Oceanuksesta, eli siellä on yksi oikein tämmöinen valtamerikin, myrskyjen valtameri. Tämä kartta toimii myös tällaisena 1600-luvun puolivälin kuka kukin on teoksena. Omalla tavallaan nämä Rizziolin antamat nimet kertovat paljon näistä jo antiikin ajan filosofeista ja tähtitieteilijöistä, keitä arvostettiin ja kenen mukaan sinne on annettu kraattereita. Tässä on hieman tällainen tarkempi kuva siitä kartasta. Kuten kävikin ilmi, Tycho on täällä. Hän oli hyvin kirkas nimi havaitsevassa tähtitieteessä, tämä komea kirkas sädekraatteri sai hänen mukaansa nimen. Te, ketkä olette täyttä kuuta joskus katselleet kaukoputkilla tai kiikarilla, olettekin varmaan huomannut sen valtavan kirkkaat säteet joidenkin kraatterien ympärillä. Tycho on juuri niistä komein. Sitten täällä Pyrskyjen valtameren tienolla tuolla on Copernicus, toinen
kirkas kraatteri sekä tietenkin Kepler. Tämä on myöskin vähän niin kuin jopa kannanotto siihen maailmankuvan muutokseen, jota silloin elettiin. Kopernikus oli jo kuollut, mutta se oli sillä, että kun Kopernikus oivalsi aurinkokeskisen maailmankuvan, se ei tietenkään suoraan heti samana päivänä mennyt yleisesti läpi. Siinä oli semmoinen noin 100 vuoden tämmöinen niin kuin ylimenokausi, jona sitä maailmankuvaa pohdittiin, ja tähän aikaan se alkoi olla jo yleistymään päin. Ja tästä Rizzioli myöskin kertoo omalla tavallaan kartastaan. Kuten sanottua, Tycho on täällä tällaisella kannaksella. Täältä löytyy muita maakeskisen maailmankuvan kannattajien nimiä. Tycho Brahehan oli vielä maakeskisen ptolemaiolaisen maailmankuvan kannattaja. Hänellä oli toki sellainen oma näkemys siinä, että kuu kiertää kyllä maata, mutta kuitenkin maakeskinen, vaikka vähän erilainen kuin Ptolemaioksella. Mutta Tycho sai siksi paikkansa täältä kannakselta. Sitten täältä läheltä Tychoa löytyy Longomontanus. Hän oli sellainen kuin Christian Søresen Severin, oikeasti tanskalainen tämä Tychon työpari. Hänet hän liitetään kyllä vahvasti Kepleriin, mutta hänellä oli myöskin tanskalainen maamiehensä. Hän käytti latinalaistettua muotoa nimestään Longomontanus. Se on tässä. Ja sitten tässä on Clavius. Clavius oli jesuittatähtitieteilijänä toiminut Bolognassa. He olivat vähän niin kuin näitä oppi-isiä näille Rizziolille ja Grimaldille. Ja hän oli myöskin maakeskisen maailmankuvan kannalla vielä. Ne on sijoitettu kaikki tänne Tychon ympärille. Moderni aurinkokeskinen maailmankuva, heidän mukaansa nimetyt kraaterit sijoitettiin sitten tänne myrskyisten merien toiselle puolelle vähän kauemmaksi. Täällä on Kopernikus, täällä on Kepler. Juuri tämän kuvan ulkopuolella on myöskin Rizziolin nimeämä Aristarkus. Aristarkus samoslainen oli todella jo antiikin ajan näitä tiedemiehiä, jotka olivat ihan ensimmäisenä niin kuin ajatusleikkinä miettinyt, että olisiko se sittenkin näin, että aurinko olisikin aurinkokunnan keskus, eikä maa. No se ajatus unohtui sitten saman tien. Muuan Niklas Kopernik sitten aikoinaan alkoi kehittelemään tätä ajatusta eteenpäin, ja tästä tulikin sitten se nykyinen kopernikaaninen vallankumous. Ne on täällä vähän niin kuin kannaksen toisella puolella, Kopernikus ja Kepler. Rizziolin ja Grimaldin näissä omissa oppikirjoissa myöskin oli vielä esitetty aivan täydellisenä totuutena, että juumaa keskinen maailmankuva se on. Kopernikuksen teoria oli vielä kilpaileva. He nimesivät kuitenkin omat kraatterinsa tänne. Tänä päivänäkin kuukraattereissa täällä aivan lähellä tätä länsireunaa on Rizzioli ja Grimaldi. Erikoista on se, että kun maakeskisen maailmankuvan kannattajat ja vanhimman polven jesuittatiedemiehet laitettiin tänne turvallisesti kannakselle, ja aurinkokeskinen vallankumoukselliset ajatukset Kepler, Kopernikus laitettiin tänne myrskyisten merien keskelle. Nämä Rizziolin ja Grimaldin omat kraatterit sijaitsevat paljon lähempänä tätä Kopernikuksen ja Keplerin kraattereita kuin näitä, minne heidän niin kuin oppikirjoissa mukaan olisi pitänyt itsensä sijoittaa. He ovat tosiaan täällä reunalla, vähän niin kuin puolueettomalla maaperällä, mutta tätä on tulkittu myös sellaisena selkeänä kannanottona murrokselle, että kyllä kopernikaaninen maailmankuva se on ja se tulee olemaan se tulevaisuuden maailmankuva. Kuten nähdään, täällä on myöskin sit näitä terra-alueita nimetty. Ne nimet ei ole enää käytössä, ja kuun nimistöstäkin vastaa virallisesti tämä kansainvälinen tähtitieteilijäunioni IAU, ja uusia nimiähän sinne on tullut tietenkin paljon Rizziolin ja Grimaldin jälkeen. Siellä on heidän jälkeensä näiden tiedemiesten nimiä aika paljonkin, ja koko ajan on myöskin tullut uusia nimiä. Mutta suuri osa näistä on edelleen aivan samoja kuin aikoinaan. Tässä kun siitä nimistöstä oli puhetta, niin tässä tämä näytän nyt nopeasti, että päästään vielä eteenpäinkin, niin tässä on tämä Heveliuksen nimistö oikealla, se Grimaldin ja Rizziolin nimistö. Me nähdään tästä Heveliuksen käyttämästä nimestä, että esimerkiksi tässä on Mare Mediterranum, tuommoinen niin kuin välimeri.
tässä Mare Adrianum, Adriammeri. Näitä terra-alueita hän oli nimennyt. Täällä etelässä on Palestiina, tuolla on Persia, eli hyvin samoja. Tuossa on vähän Aasia. Niin hyvin samoja nimiä kuin mitä maan päällä on. Tämä oikeanpuoleisessa kartassa esitetty Grimaldin nimistö oli se, joka ei voiton ja otanettiin käyttää. Tämä kartta on ajalta, jolloin ilmeisesti sai valita, että kumpi miellyttää enemmän. No sitten, otsikossa olikin tämä Cassini ja hänen kuukarttansa, mistä myöskin sitten paljon tulee myöskin tosiaan Zenitti-lehteen tarkempi artikkeli, jossa kerrotaan myöskin, Jari Kuula kirjoitti siihen myöskin sellaisen oman erillisen artikkelinsa juuri Giovanni Domenico Cassinin elämästä ja teosta. Hänen elämänsä olisi yksi oma luentonsa, me tosiaan sivutaan se tässä nopeasti. Hän on kuitenkin yksi mainekkaimpia tähtitieteilijöitä edelleen. Hän teki yhtä sun toista. Hän laski Jupiterin, Marsin ja Venuksen pyörähdysajat, oli mukana määrittelemässä meridiaaneja ja myöskin löysi Saturnukselta uusia kuita, 4 kuuta, sekä sitten siinä Saturnuksen renkaissa on tämä isompi rako, niin sanottu Cassinin jako. Hieman yllättäen hän juuri sen Saturnuksen renkaiden Cassinin jaon löysi ja nimesi sen sitten, tai se on tämän hänen mukaansa nimetty. Maalaus, joka tässä on, sijaitsee Pariisin observatorion kirjastossa. Taustalla on observatorio sellaisena kuin se Cassinin aikana oli. Ja kahta nimeä, jos hänestä etsitään tietoa, hänestä löytyy kahta nimeä. Tässä mä oon laittanut tämän hänen italialaisen syntymänsä Giovanni Domenico Cassini, mutta Pariisin siirtymisen myötä ja kun hän saa Ranskan kansalaisuuden, hänen nimensä kirjoitusasuksi vakiintui Jean Dominique. Ja varsinkin ranskalaiset tietenkin kutsuu häntä Jean Dominique Cassiniksi. No, tässä on nyt menty tätä historiaa Galileista eteenpäin. Otetaan tämmöinen pieni pikakertaus, että mistä ajasta me nyt puhutaan, miten niin kuin tämä 1600-luku saadaan sijoitettua siihen, mitä me ehkä muistetaan kouluhistorian tunneista, niin elettiin tällaisten henkilöiden aikaa. Copernicus, kun tämä Giovanni Cassini syntyi, niin Copernicuksen kuolemasta oli kulunut jo 82 vuotta, eli se kopernikaaninen kumous oli vääjäämättä pikkuhiljaa mennyt eteenpäin, vaikka työ oli tehty. Galilei, Rahe, Kepler oli olleet aktiivisia. Ja muuan tunnettu Isaac Newton syntyisi silloin, kun Giovanni Cassini oli 17-vuotias. Historialla, tai historian tunneilla, vaikka sitten jopa puolin nukuksissakin vettynyt ihminen yleensä, sellainen nimi kuin Ludwig 14, aurinkokuningas, joka on tämä vasemmanpuoleisessa maalauksessa, niin on monelle tuttu. Ja juuri hänen aikakauttaansa eletään. Cassini aloitti työskentelyn Italiassa ja siirtyi myöhemmin Ranskaan. Hänestä tuli Ranskan kansalainen ja juuri tämä aurinkokuningas itse, Ludwig 14, oli se henkilö, joka Cassini määräsi tai laittoi tähän Pariisin uuden observatorion johtoon ja hänelle myöskin sen Ranskan kansalaisuuden antoi. Tämä henkilö tässä keskellä on kuningatar Kristiina. Suomi oli silloin osa Ruotsin valtakuntaa. Se niin sanottu 30-vuotinen sota oli päättynyt Suomea ja sitä kautta myöskin, tai siis Ruotsia ja sitä kautta myöskin Suomea hallitsi kuningatar Kristiina. Hän oli tieteestä kiinnostunut henkilö ja hän myöskin elämänsä aikana tapasi Cassinin parinkin otteensa silloin vielä, kun hän oli Italiassa. He muun muassa yhdessä tutkivat komeettaa. Tästä kaikesta voitte lukea sitten Zenitissä lisää. Mutta kuitenkin Pariisin observatorio tässä sellaisena kuin se Cassinin aikana oli. Claude Perrot aloitti sen suunnittelun 1667. Tunnettu arkkitehti, hän on myöskin suunnitellut tämän Louvren, sen itäpuolen julkisivun. Cassini ei ollut aivan täysin tyytyväinen tuohon observatorioon. Se oli kuitenkin Cassinin mielestä hieman vanhanaikaisesti suunniteltu. Ja esimerkiksi tämä pihatorni, mikä tässä on, on Cassinin
itsensä vielä niin kuin rakennuttava. Ja kuten näkyy, tuon ajan linssiputket jälleen kerran melkoisia kapistuksia. Nykyisin kun mennään tähtitornille, niin me oletetaan, että siellä on tähtitornissa on kaukoputki, avataan luukut ja sitten sieltä tornin sisältä käsin havaitaan. Tähän aikaan näköjään tähtitorni tarkoitti enemmänkin tällaista jättimäistä kaukoputken jalustaa. Joka tapauksessa nuo olivat hienoja kaukoputkia siihen aikaan, vaikka polttoväliä melkoisesti olikin. Cassini teki nämä havaintonsa sillä uudella putkella, jonka Pariisin observatori oli saanut. Siinä oli noin 10 senttiä se linssikaukoputki, 10,8 senttimetriä tarkkaan ottaen. Polttoväliä 11 metriä, se oli se kaukoputki, jolla hän kuukarttaansa teki. Ja Cassineja Pariisin observatoriossa tämän Giovanni Domenicun tai Gian Dominicin, kuinka vain, jälkeen olikin sitten neljässä polvessa, eli Cassinin poika, pojan poika ja pojan pojan poika toimivat kukin vuorollaan myöskin observatorion johdossa. Heidät on numeroitukin. Gian Dominic Cassini tunnetaan vain nimellä Cassini ensimmäinen. Sitten Cassini toinen, Cassini kolmas, Cassini neljäs. Cassini neljäs kantoi samaa nimeä kuin tämä iso isänsä, eli hän oli Gian Dominic Cassini ja Pariisin observatoriossa toimi semmoiset satakunta vuotta myöhemmin, 1700-luvun lopulla. No, hän aloitti joka tapauksessa kuukarttansa teon 1671. Sen kartan piirtäminen ja valmistuminen vei yhteensä 8 vuotta. Cassini oli hyvä havaitsija ja tarkkasilmäinen hänkin, mutta hänellä oli siihen aikaan nähden huono puute, ja se oli se, että hän ei ollut piirtäjänä kovinkaan katsinen. Tällaisia heinoja kuun yksityiskohtia, kun tarvitsi piirtää, hänellä oli siinä apulaisia. Tässä olen maininnut nimet Sébastien Leclerc, tunnettu taiteilija oman aikanaan. Hän toimi vähän aikaa siinä Cassinin apuna, ei pystynyt jäämään koko tämän karttaprojektin vaatimaa aikaa. Hän otti avukseen Jean Patignin. Jean Patigni olikin sitten Cassinin työparina noin 10 vuotta, muutenkin kuin tämän kuukartan parissa. Hän myöskin teki muita Cassinin havaintoihin yhteyksiä, näitä hahmotelmia, muistiinpanoja, piirroksia. Totta kai Cassini itsekin piirsi, mutta yleensä sitten Patigni teki niistä viimeistellympiä. Tässä on yksi sivu näistä kaukoputken äärellä aikoinaan piirretyistä kuvista. Kuten nähdään, ne tehtiin myös valkoista paperia ja eri värisillä liiduilla, mutta suurin osa niistä tehtiin tällaiselle siniharmaalle paperille, käytettiin valkoista liitua kirkkaihin kohtiin ja sitten lyijykynällä tehtiin nämä tummemmat ja varjostukset. Tämä hahmotelma on ilmeisesti juuri Jean Patignin käsialaa. Aikaa se vei, koska kuten nuo aikaisemmat kuukartat, kun näytettiin, ne kuvasi aika paljon kuuta sellaisena kuin se täyden kuun aikana näyttää sädejärjestelmiä ja muita. Ja Cassini halusi tehdä huomattavasti tarkemman kuukartan, mistä ne eri kraatterit ja yksityiskohdat näkyisivät sellaiselta, kun ne näkyy jokaisessa kuun vaiheessa juuri siinä Terminaattorissa, yön ja päivän, sen valon ja varjon rajalla Terminaattorilla. Siellä ne kontrastit on suurimmillaan. Eli oikeastaan kaikki muut kuuvaiheet kelpaisi hänen havaintoihinsa erittäin hyvin, paitsi se täysikuu. Ja 8 vuotta kuu oli näkyvissä, niinä selkeinä iltoina tehtiin tämän näköisiä hahmotelmia kuun pinnasta. Näitä noin 60 kappaletta on säilynyt nykyaikaan, ja ne on koottu kirjaksi tai sidottu sellaiseksi kansioksi. Olen merkinnyt tähän tämän kuvan lähteen Pariisin observatorion kirjasto. Siellä todella säilytetään näitä alkuperäisiä hahmotelmia ja kirjasto pitääkin tuot teostansa ihan tuollaisena suurimpana aarteenaan, jonka kyllä ymmärrän erittäin hyvin. Sitä voi myöskin, se on myöskin skannattu digitaaliseksi, sitä voi Pariisin tämän observatorion kirjaston sivuilta tarkkailla myöskin kotikoneelta käsin. Mikä on jopa suotavaakin, kun matkailu on nyt ollut vähän jäissä viime aikoina ja en tiedä, saako kaikki halukkaat sitä vapaasti pläräillä ja tutkia siellä kirjastossa noin muutenkaan.
onneksi ne ovat säilyneet ja niistä on saatu hieno. Joka tapauksessa sitten se kartta valmistui. Ja se on tässä. Ero niihin, mitä tässä aiemmin näytettiin, on melkoinen. Ei ole niin valtavasti panostettu, on sädejärjestelmää tähänkin merkitty, mutta ennen kaikkea, kuten nähdään, kaikki mahdolliset kraatterit, mitä tällä Pariisin observatorion kaukoputkella pystyttiin siinä vuosien aikana näkemään, ne on piirretty ja merkitty tähän karttaan. Carte de la Lune, eli suomeksi yksinkertaisesti kuukartta. Se näki päivänvalon 18. helmikuuta 1679 ja se paljastettiin Ranskan tiedeakatemiassa. Herätti melkoisen kohahduksen silloin aikoinaan, koska se kartta oli paremman näköinen kuin mitä odotettiin. Ensinnäkin se, mikä paljastettiin, oli kuparilevy. Tämä kartta oli nimenomaan kaiverrettu kuparilevylle. Juuri Ciampa Tigni oli kaivertanut sen tarkasti Cassinin ohjeiden mukaan. Ja Cassini valvonut sitä työn jälkeen, Patigni kaivertanut. Se oli tällainen reilu puoli metriä kanttiinsa kooltaan se kuparilevy. Eli kuun läpimitta oli siinä 53 senttimetriä. Se on suurin piirtein tehkeellä on sellainen näkymä, että on myöskin tämä puhujakamera tässä käytössä. Niin kutakuinkin saman kokoinen ollut se kuu siinä kartassa kuin mikä minulla tässä seinällä olevassa kuun kenttäkartassa on. 53 senttimetriä se kuun läpimitta. Alkuperäisestä painosta, tietenkin sitä painettiin, siitä kuparilevy toimi nimenomaan painomuottina. Sitä paino, niitä alkuperäisiä painoksia on Pariisin kansalliskirjastossa jäljellä ja siellä on myöskin se, että niillä on tämä digitaalinen Gallica-palvelu. Siellä voi myöskin vapaasti tutkia tätä kuukarttaa hyvin, hyvin yksityiskohtaisesti zoomalla ja tarkastella ja tutkia ja ihmetellä sen yksityiskohtia. Ja sekin onnistuu näppärästi onneksi kotikoneelta käsin. Harmi vaan, että sellaista kopiota ei pysty sitten saamaan, mutta joka tapauksessa koneelta pystyy niitä katsomaan. Tämä on myös erilainen kartta siinä, kuin mitä ehkä nyt taas nykyiset kartat ja ne vanhemmat kartat. Eli ilman suunnat tässä kartassa on siten, kun nyt normaalisti tuollaisella linssikaukoputkella tai yleensäkin kaukoputkella katsottaessa näkyy. Eli kuva on ylösalaisin siten, että etelä on ylhäänä. Ainakin näin näkkivilkaisuutta. Eli siten, kun se kaukoputkesta näkyy etelä ylhäänä, paitsi että Etelä-Pohjois-akselikin on ihan tarkasti ottaen tässä. Tämä on käännetty noin 30 astetta sivuun siitä todellisesta Etelä-Pohjois-suunnasta. Ja miksiköhän näin? No, ehkä kuu on ollut ei ihan seniitissä tai eri asennossa. Joo, joo. No, kyllä se selviää, kun tarkemmin tutkii tätä karttaa. Kuten nähdään, täällä on näitä keskusvuoria jopa piirretty kartoille. Ja myöskin ne Mare Serenitatiksen, ne tummat reunat on havaittu ja ne on hahmoteltu sydämeksi. Kun kartta on tässä asennossa, Mare Serenitatiks tummine reunoinensa muodostaakin sydämen. Tuolta näyttää olevan jopa vielä toista sydäntä tulossa. Tykokraatterista lähtee säde, mikä läpäisee tuon sydämen. No niin. Tämä on niin kuin jonkunlaisen tuollaisen teinin päiväkirjan piirtämä sydän ja nuoli läpäisee. Sitten täällä on sudenkorentoja ja tähän mä oon merkinnyt tällaisella keltaisella katkoviivalla pienen yksityiskohdan. Ja juuri se on tämä otsikkodiassa esitelty kuuneito, tämä Promontorium Heraclides, eli vähän niin kuin Herakliden niemenä tunnettu nimi. Sen oli antanut jo tämä Rizzioli. Mennyt karttaan Promontorium Heraclides, se on piirretty tällaisena naisen profiilina. Täällä sateenkaarten lahden Sinus Iridumin vierellä. Ja nyt kun tämä on, ei ole aivan pohjois-etelä suunnassa, vaan juuri 30 astetta käännetty, niin tämä neito tuntuu katsovan silloin aivan suoraan tänne lahdelle päin. Tämä ei varmastikaan ole tämä Patignin kaivertajan jekki, koska tämä vaikuttaa niin tarkalta ja ei olekaan.
Tämä herättikin aikoinaan jo jopa vähän kiinnostusta, että kuka tämä nainen on, että mistä ihmeestä mahtaa olla kyse. Näin asemoituna kuitenkin naisen nämä kasvotkin katsovat suoraan, eli täällä on sudenkorentoja, sydämiä, naisen profiili. Että onko tässä korviaan myöten rakastuneen kuukartoittajan tekemä kartta, että onko se niin, että kun menee Pariisiin ja katsoo kuuta, niin joko tämä Pariisin ainakin elokuvissa elävä romanttinen ilmanala, kun sitä hengittää, että saako se näkemään omiansa kartassa, vai onko tälle naiselle jonkunlainen esikuva? Sitä itse asiassa mietittiin ja vastaus tulee aivan pian. Otetaan vielä tällainen tarkempi kuva tästä kuudennosta, eli Sinus Iridum, sateenkaartelahti, Mare Imbriumin tässä yläosassa vähän niin kuin tuollaisena laajennuksena. Laajennuksena on tämä Sinus Iridum ja se Herakliden niemi. Siinä ei ole näköharha, ei ole sattumaa. Tässä aivan oikeasti on hahmoteltu naisen pää. Suu erottuu, nenä erottuu ja hiukset on näköjään tällaiset hyvin pitkät ja kiharat ja katse on aivan suoraan tänne merelle. Kuten huomataan, kaikki muu tässä ympärilläkin on taas piirretty juuri sellaisena kuin ne kuka tahansa kaukoputkella näkee. Otetaan vielä muutama sana tuosta kartasta. Siitä tehtiin siitä kuparilevystä, siis todellakin se ensimmäinen painos. Ja kun aikaa kului juuri tämä Cassini neljäs, noin 100 vuotta myöhemmin, 1787 oli Pariisin observatorion johdossa, hän halusi ottaa uuden painoksen siitä kartasta. Ihan samanlaisen kuin se ensimmäinenkin painos. Siihen ainoastaan lisättiin, eli tämä ensimmäinen, otas mennään tuohon pari kuvaa taaksepäin, tässä on nimenomaan juuri siitä alkuperäisestä kuparilevystä printti, kuten näkyy tässä, ei ole minkäänlaisia nimiä, ei ole kaivertajan, patiknin nimeä, sen kummemmin kuin Cassininkaan. Uuteen painokseen tehtiin sellainen muutos, että lisättiin tänne teksti, että Jean-Dominic Cassinin kuukartta. Ja sitä alkuperäistä levyä ei haluttu vaurioittaa, se lisättiin siihen painokseen. Näille tulikin vain semmoinen pieni ongelma siellä observatoriolla. Eli sitä alkuperäistä levyä ei löytynyt mistään sieltä observatorion kirjastosta, eikä arkistosta, eikä mistään. Se kuparilevy löytyi, kun sitä oli aikaansa etsitty kuitenkin sen kuninkaallisen painatuskeskuksen uumenista. Se oli jäänyt silloin sinne 100 vuotta aiemmin, kun sitä Cassinin kartan ensimmäistä painoserää otettiin. Mutta näytti jo siltä, että se olisi ollut valtava suunnaton menetys, että nyt sitä karttaa tai tätä painolevyä ei enää löydykään. Onneksi se kuitenkin löytyi. Sitä otettiin se uusi painos ja se jätettiin jälleen sinne kuninkaalliseen painatuskeskukseen talteen, koska siellä se tuntui pysyvän hyvässä tallessa. Seuraavan kerran tätä levyä haettiin 1800-luvun puolella 1824. Levyn kohtaloa selvitettiin, kävi ilmi, että tämä painatuskeskuksen johtaja oli jossain vaiheessa siinä muutaman vuosikymmenen aikana onnistunut myymään sen alkuperäisen kuparilevyn romumetalliksi. Eli tällä kerralla todellinen ja lopullinen menetys. Ja koska sitä alkuperäistä karttaa ei haluttu missään tapauksessa vaurioittaa tai hävittää, niin tämä Cassinin neljäs tilasi siitä myöskin tällaisen uuden kaiverruksen. Hän kutsui sitä kutistetuksi versioksi. Tässä lukeekin Reduction de la Grande Carte de la Lune de J. Dom Cassini. Hän tilasi tosiaan Jean-François Janin, teki tämän uuden kaiverruksen, kun läpimitta tässä oli kuitenkin paljon pienempi. Tässä se kuun läpimitta oli noin 10 senttimetriä, eli nämä yksityiskohdat eivät ole aivan yhtä hienoja kuin siinä alkuperäisessä levyssä. Ja lisäksi tähän lisättiin juuri tämä Riccioolin käyttämä nimistö. Ja tämä viimeistäänkin sitten vakiinnutti sitä kuukartan nimistöä. Onneksi niitä painatuksia, vaikka se alkuperäinen kuparilevy on kadonnut, onneksi niitä painatuksia kuitenkin on vielä tallessa, mutta ovathan ne toki varsin ikävän harvinaisia. Ja
kyllä ranskalaiset kokevat tuon oman tähtitieteen historiansa suunnattomana menetyksenä sen kartan hävittämisen. Ja kuka tämä kuuneito nyt sitten on? Voidaan leikkimielisesti sanoa, että siinä on ensimmäinen nainen kuussa. Hän on tässä, Genevieve de Lestre Cassini. Aikanaanhan se herätti paljonkin epäilyksiä, että olisiko se Cassini niin kuin nyt oikeasti siellä kuningatar Kristiinalle annonut jonkunlaista rakkauttaan piirtämällä hänet sinne kuukarttaansa tai ei. Niin ei. Siinä kun tämä herra Cassini tuli sinne Pariisin observatorion johtoon ennen mitä myöhemmin, tuli ajankohtaiseksi se, että mitä ihmettä hänelle, että mikä tulee olemaan hänen tulevaisuus. Palako hän Italiaa, jääkö hän Ranskaan? Varsinkin nämä hänen mesenaattinsa Italiasta halusi tietää tämän tulevaisuuden suunnitelman. Niin Jean-Dominique kirjoitusasun nimelleen ottanut Cassini valitsi Ranskan ja sai kansalaisuuden huhtikuussa 1673. Kuninkaan neuvonantajan tytär oli juuri tämä Genevieve de Lestre ja kuinka ollakaan 1673 marraskuussa hänestä tuli Madame Cassini, rouva Cassini. Eli kukas muukaan tämä kuuneito voisi olla? Tämän kuvan tämä Cassini neljäs, eli siis se 1700-luvun lopulla Pariisin observatoriossa työskennellyt Cassinin pojan poika, sijoitti tämän muotokuvan Genevieve de Lestre Cassinista Clermontin kaupungin talolle, Clermontoisiin tarkkaan ottaen. Ja kuvan on piirtänyt Jean-Baptiste Batigny, ja se oli juuri tämän Cassinin työtoverin tai työtoverina toimineen taiteilijan poika. Hän teki tämän piirroksen 11-vuotiaana. Ja siellä Clermontin kaupungin talolla tämä ensimmäinen nainen kuussa muotokuva sijaitsee edelleen. Kenties kartta ei olekaan mikään salainen rakkauden kaipuu tuntemattomaksi jääneelle naiselle. Pelkkää sellaista Pariisin ilmanalan tuomaa mielikuvitusta, vaan yksinkertaisesti rakkauden tunnustus vaimolle. Tässä on vielä tätä U-karttaa suurennettuna, kuten nähdään. Keskusvuoret ja kaikki on piirretty. Ja miltä näyttää tämä Promontorium Heraclides, niin kuin lahjomattoman valokuvakameran silmin, niin se kuva on tässä. Tässä on Sinus Iridum ja tämä Heraclideen niemi. Tässäkin nyt ei ihan naiselta näytä. Tämän maiseman kaukoputkessa on kuitenkin Jean-Dominique Cassini näki tällaisena. Eli tämän kuun ja tämän avustajansa olleen taiteilijan lisäksi Cassinilla oli seurana siellä kaukoputken äärellä myös hänen vaimonsa ainakin ajatuksissaan. Tämän neidoksi piirretty alue koostuu vuorista, kukkuloista, rilleistä, mutta pitkää havaintoja ja kartoitustyötä tehden ja juuri avioliittoon astuneen rakastuneen tiedemiehen silmissä, niin tässä alueessa oli selvästi nähtävissä munkinlaista kauneutta. Täällä on vielä tämä linkki. Mä lähetin tämän PDF-version. Täällä esimerkiksi tässä on kartta, josta, tai linkki, josta voidaan tutkia sitä kutistettua karttaa. Tässä on se Cassinin kuukartan linkki täällä, eräitä muita. Eli mitä kaikkia lähteitä mulla on ollut ja mitä kaikkea kivaa voi tutkia, niin toivottavasti tosiaan sitä PDF:stä, kun saadaan jakoon. Kiva, kiitoksia oikein paljon. Nyt kysyisin, että haluaisiko yleisö esittää jotakin kysymyksiä, nyt kun on asiantuntija paikalla, niin varmaan on herännyt jotakin kysymyksiä näin hyvästä esitelmästä, niin nyt voi kysyä. No hei, tuli ehkä mieleen pari anekdoottia vielä tuolta. Kun sä puhuit just sitä, Ritsi, oliko se nyt, oli joka niitä nimiä. Tähän on sitten uudemman ajan juttu, kun nämä oli nämä merien mielialat ja Moskova on mielentila. Niin, joo. Venäläiset halusi sitten nimetä Maria Moskovien, siis tyydyttiin siihen, että no, Moskova on mieliala. Toinen juttu tuli tuosta muuten niistä tähtikartoista, kun sä puhuit niistä, että nehän aika paljon se peilikuva just perustui siihen, että ne oli niinku, oikeastaan niitä piirtiin niitä pallokarttoja. Ja siis ihan oikeasti niitä myöskin tehtiin palloiksi.
Joo, he saavat taivaanpalloja saa edelleenkin. Osassa niistä nyt on tehty niin kuin oikeinpäin tai niin kuin pallon pinnalta nähtynä väärinpäin ne kartat, mutta kyllä Heveliuksenkin tähtikarttaa nimenomaan julkaistiin paitsi kirjasivuina, niin todella oikeasti myös pallona, ja oli siihen aikaan yleistä, kyllä. No toihan Tapio Markkanen nimesi sen yhden kirjan, missä oli tähtikarttojen historiasta, se oli se paratiisista katsoen, eli niin kuin sieltä ulkopuolelta katsoen. Joo, todella, kyllä. Joo, sitä mä en huomannut tuohon mun linkkiluetteloon laittaa, mutta hyvä kun mainitsit. Ja paljon tänään kysyt, sä sanotaan, että kuusta löytyy myös Väisälää. Ja sitten, että kysytään myös, onko kuun pimeä puoli täysin kartoittamaton? Ei ole. Oli se tietysti tähän aikaan 1600-luvulla, mutta kyllähän sitä nyttemmin on kartoitettu. Sieltä löytyy, se on enimmäkseen kraattereipitoinen, että meriä siellä on paljon vähemmän ja ne on pieniä, mutta ei ole kartoittamaton. Kyllä on kartoitettu ja nimetty avaruusvuotaan aikakaudella 1950-luvulta ja siitä eteenpäin. Tuli mieleen siitä, että no okei, puhuttiin sitä, että sehän ei ole kuun pimeä puoli, vaan se on se kuun, ei se pimeä ole, kyllä siellä paistaa sielläkin aina puoli kuun kierrosta valoa. Kääntöpuoli tai no etäpuolesta puhuu toi Teemu Öhman. Semmoista näistä vanhoista kartoista, että toi libraatiohan ilmeisestikin opittiin jo kohtalaisen pian tunteita, tai ainakin siis näissä kohteissa, sehän on siis sitä tosiaan, että kun pinnasta periaatteessa näkyy 58% sopivissa oloissa, johtuu siitä, että siis kuu pyörii kyllä akselissa ympäri tasaisesti, mutta kiertää hiukan epätasaisella nopeudella maan ympärillä, niin sitten päästään aina väliin kurkistaa reunalta. Mutta tässä ei ole siinä artikkelissa kirjoitat jotain, että oliko se nyt sitten, kenen kartassa siellä oli ja sitten se esimerkiksi Mare Orientaalis on joka... Mare Orientaale oli se, ei päässyt mukaan tähän Cassinin karttaan, mutta juuri niissä hahmotelmissa, mistä se kartta tehtiin, niissä alkuperäispiirroksissa, niissä todella on piirros Mare Orientaalesta. Joo, siis sehän on tuolla kuun niin kuin hetkinen länsireunalla, eli täällä vasemmalla reunalla, ei näy aina. Ja huolimatta, ootas mä katson, se on... No tässä näkyy, tuosta näkyy tota libraatio. Tämä jää juuri sun kuvan ulkopuolella. Se on juuri kuvan ulkopuolella. Odottakaas hetki, mä hain ystävämme kuupalloa. Eli kuu näyttää, tämä nyt ei mikään maailman paras ole. Tässä on se puoli, kun näkyy meille päin maahan. Ennen vanhaan myöskin nämä ilman suunnat miellettiin jostain syystä toisinpäin, eli itä olisi täällä ja länsi olisi täällä. Nykyisinhän tietenkin tämä on länsireuna. Ja se hieman, vaikka tämä puoli näkyy aina siihen maata kohti, siinä on tällaista pientä nyökkäystä tai tällaista pientä niin kuin kiertoliikettä. Eli me nähdään hieman yli kuin se kirjaimelliset 50% tästä kuusta. Ja täällä kuun länsireunalla tuossa on Mare Orientaale. Se näkyy vain sellaisissa libraattiolosuhteissa, kun kuu katsoo vähän niin kuin tänne sivulle. Eli siinä täytyy tämän okeanus Procellarumilta myrskyjen valtameren länsireunan näkyä ja vähän näkyy. Se näkyy hyvin, hyvin kapeana siivuna. Ja kuun kääntöpuoli myöskin tässä kuun karttapallossa näkyy. Tuolla on se Mare Moskoviense, ja tässä ei ole läheskään kaikkia kraattereiden nimiä, mutta kyllä näitäkin kuun, mikä se termi, kääntöpuoli? Etäpuoli. Etäpuolenkin kuvista on nimetty ja käytetty sellaista samanlaista nimeämisperiaatetta kuin meidän lähipuolenkin kraattereille, eli tavalla tai toisella. Mukaan täältä joku kuva näköjään. No. Olisiko toi juuri se, mitä mä tässä äsken yritin hakea, kun kysyttiin? Semmoinen, Paula, tuli mieleen, kun puhuttiin näistä kuukraattereiden nimeämisestä ja oli juttu, että niitä nimetään edelleenkin. Niin tuossa oli itse asiassa Teemu Öhmanin niin kraatterin reunalta blogissa, joka on siis siellä Ursan blogeissa, niin oli ihan kiva tarina nyt. Oliko se nyt Ashley vai mikä se oli, tämän yhden tutkijan? No. Mä sitä justiinsa... Mukava tarina. Poiskelinkin.
Joo, joo, et siis tota, aika uusi tuota, että näitä aina välillä näitä uusia nimiä. Niitähän on periaatteessa, kun niillä kraattereillahan on, näillä vanhoilla kraattereilla on näitä satelliittikraattereita A ja B ja miten ne menee. Että aika monet kraatterit on nimetty niin, niin sitten niille joillekin satelliittikraatterille käsittääkseni annetaan näitä nimiä, että niitä uusia. Että aika monet isot kraatterit on kaikki nimetty jollain, sanotaan nyt vaikka se Kepler, niin se ympärillä on Kepler A ja B ja tämmöisiä, mutta sitten aina silloin tällöin niin joku niistä saa sitten jonkun uuden nimen. Nyt mä muistan, että mikä tämä oli. Tämä oli aika hankalassa paikassa tämä Ashleyhän se oli, joo. Mä yritän katsoa, jos mä löydän tästä kuun kääntöpuolesta sellaista kivaa karttaa. Jos nyt todella esimerkiksi Virtual Moon Atlas-ohjelmistokin, jos löytyy, niin siinähän todella pystyy tutkimaan sitä maahan näkymätöntäkin puolta. Mutta tästä löytyy. Mä laitan hetkeksi vielä tuollaisen ruudun jaon. Eli tällainen, jos löytyy jonkunlainen tietokonekartta, jossa kuuta voi tutkia tällä tavalla pallona, niin tässä on tämä maahan näkyvä puoli, tuolta vilahtaa se Mare Orientale, Rizzolia Grimaldi sijaitsee täällä, mutta kuten nähdään, nekin näkyy maasta aina hyvin tällaisen aika kapeana viistona. Mutta täältä on myös merkitty tätä kuun etäpuolen karttaa. Kyllä siellä nimeämätöntäkin on, mutta kuten nähdään, kartoitettu on ja nimiäkin löytyy. Tässä ei ole läheskään kaikkia tässä, mutta nimeäminen jatkuu ja täällä on kyllä vielä tilaa. Ja suomalaisia nimiäkin löytyy, tuossa on se Mare Moskoviessä poikkeus. Ja kyllä suomalaisiakin nimiä löytyy, kuten täältä Aristarkuksen läheltä joku mainitsikin sen Väisälän. Tarkemmista kuukartoista kun katsoo, niin se on tässä. Tässä on Väisälä kraatteri. Sitten sieltä löytyy myöskin Argelanderia ja joitain muita. Mutta kyllä, tästä oli pientä näkemystä sinne kuun kääntöpuolelle. No, kiitoksia, oli hyvä esitys. Apollosta kysytään vielä. Otetaan tuosta toivon. Mä kaivan tästä tällaisen ihan perus kuukartannotan ton. Tää on kyllä ruma kuukartta, kun mikä tässä tulee näitä nimiä. Mutta Apollo 11 laskeutui, tuossa on Mare Tranquilli Taatis, rauhallisuuden meri. Se laskeutui kutakuinkin tuohon kohtaan, missä mä sitä hiirtänyt heilutan. Eli se on näistä, niin kuin tämä kuu on tämä vasemman silmän tämä laajennus. Sinne laskeutuu Apollo 11. Muut Apollot laskeutuu aika lailla tähän, niin kuin aika lähelle tätä ekvaattorialuetta. Apollo 15 täällä Mare Imbriumissa kenties kaukaisimpana ekvaattorilta. Mutta eka se Apollo 11 täysmäinen laskeutuminen oli nimenomaan tänne. Zenitti-lehdessä itse asiassa muuten oli viime kesänä artikkeli, jossa oli tarkempikin kuukartta tuosta alueesta. Se oli tuossa kolmos numerossa. Ja missä sitten tämä kuuneito sijaitsee, niin siitä tosiaan tulee tässä lähipäivien selitessä myös sellainen niin kuin havaitsijan kannalta, että jos itse haluaa katsoa, näkeekö kuuneito, että mihin suuntaan se kaukoputki siellä kuussa kannattaa laittaa. Mutta mä nyt etsin sen vielä. Tuossa Mare Tranquilli Taatis, rauhallisuuden tukikohta. Otan vielä ruudun ja mä laitan tuosta ensin tuon nettisivun osoitteen. Näin. Eli tässä on koko kuu, rauhallisuuden meri tuossa, Apollon laskeutumisalue tässä. Aika lailla tuossa maarealueen reunalla. Sinne laskeutui Apollo 11. Tässä on hieman tarkempi kartta vielä alueesta. Ja sieltä
löytyy sitten tietysti myös näiden astronauttien mukaan nimetyt kraatterit. Kiitoksia. Onko vielä lisää kysymyksiä? Jos kysymyksiä ei enää sitten ole, niin kiitoksia kaikille ja oikein hyvää illanjatkoa. Joo, hyvää illanjatkoa kaikille täältä minunkin puolestani.